Kiitoksia Minna-Liisa. Oikein hyvää alkuiltapäivää kaikille. Tulin tuossa aamukoneella ja kerkesin kierrellä jo tässä ympäri vähän ja jututtaa opiskelijoitakin. Niin mukava päästä sieltä ministeriön betonitorneista sitten tänne ihan ammatillisten oppilaitosten arkeen. Ja tosiaan multa oli pyydetty lyhyttä puheenvuoroa teemalla, miten ammatillisen koulutuksen reformi on toteutunut tähän saakka. Ja nyt jos on katsonut esimerkiksi A-studiota eilen illalla tai seurannut uutisointia, niin näyttää tietysti siltä, että no ei kauhean hyvin mene. Ne on tosi huolestuttavia ne viestit siitä, mitä mediassa on ollut. Mutta mediahan haluaa tietysti aina provosoida, haluaa herättää keskustelua ja siksi mediassa huono kello kuuluu aina paljon kauemmas ja paljon enemmän kuin se hyvä kello. Ja tämä mun puheenvuoroni ei perustu yksittäistapauksiin eikä mututuntumiin, vaan se perustuu kahteen tähän mennessä tehtyyn kyselytutkimukseen, jossa on sit selvitetty tätä reformin toimeenpanoa. Tosin pitää muistaa se, että meillähän on reformin lainsäädäntö tullut voimaan vasta tuossa vuoden alussa, ja nämä kyselytutkimukset on tehty loppukeväästä. Eli niin kun ne antaa vasta jonkinnäköistä viitettä siitä, missä mennään ja miten on lähdetty liikkeelle. Et niiden tutkimustulosten perusteella ei voi tehdä päätelmiä siitä, että onko asiat nyt hyvin vai huonosti, mutta ne antaa joka tapauksessa jonkinnäköistä suuntaa. Ja sitten kun näitä tuloksia katsoo, niin pitää muistaa myös se, että ammatillisen koulutuksen reformi on kuitenkin suurin koulutusuudistus 2 vuosikymmeneen. Eikä kukaan niin kuin voi olettaa, että jos laki annetaan elokuussa ja asetukset lokakuussa ja pitäisi panna toimeksi tammikuussa, niin sitten alkuvuodesta kaikki on naps kunnossa ja hommat pelittää kuin unelma. Eli kyllä niin kuin näin ison uudistuksen toimeenpanokin vie aikaa. Se vaatii ajattelutavan muutosta ja toimintakulttuurin toimintatapojen muutosta. Mutta joka tapauksessa nämä 2 tutkimusta, johon tämä mun esitykseni, voisiko sanoa tämmöinen kuviokertomus pitkälti perustuu, niin on opetus- ja kulttuuriministeriön tänä keväänä ammatillisten oppilaitosten henkilöstölle tekemä kyselytutkimus. Ja sitten toinen on OSKU ry:n eli ammatillisen koulutuksen opiskelijajärjestön tekemä tutkimus sitten loppukeväästä ammatillisen koulutuksen opiskelijoille. Ja tässä on poimittu sitten tähän mun esitykseeni joitain semmoisia ajatuksia herättäviä kuvioita, jotka sitten toivottavasti panee meidät kaikki miettimään, että mitä vielä tarvitsisi tehdä. Aha. Ei se nyt suostu liikkumaan näillä nuolilla. Oikeasti, vaikka mä painan monta kertaa, niin ei liiku. Katsotaan, eikö sen pitäisi liikkua tästä alaspäin? Mutta kun se ei liikku kummastakaan nuolesta. Katsotaan, että saadaan. Ai vielä lähemmäs nikkiä. Okei. Joo, no joka tapauksessa tämä ei nyt suostu vielä liikkumaan, niin aloitan tästä opetus- ja kulttuuriministeriön tekemästä kyselytutkimuksesta. Eli se tosiaan tehtiin tuossa toukokuun lopulla ammatillisen koulutuksen henkilöstölle, ja siihen vastasi kaiken kaikkiaan 713. Mistä tuo? Siihen vastasi kaiken kaikkiaan 713 henkilöä. Ja tämän kyselytutkimuksen keskeisin tarkoitus oli niin kuin kartoittaa henkilöstön tietoisuutta ja tämmöisiä yleisnäkemyksiä reformista. Ja sitten myös saada tietoa tästä amisreformin viestinnästä. Ja siellä oli alun perin suunnitteilla 3 taustamuuttujaa, jossa 1 taustamuuttuja oli se, että mihin ammattikuntaan kuului, oliko opetushenkilöstön johtoon, hallintoon, niin edelleen. Sitten 2. taustamuuttuja oli
oppilaitoksen koko ja kolmas oli maakunta, mutta maakunnittain ne otokset tuli niin pieneksi, että sitä ei pystytty käyttämään. Ja tässä lähinnä niin kuin raportoin näistä ammattikunnittaisista tuloksista, koska ne on ehkä sen, niin kuin, mitä tarvitsisi tehdä näkökulmasta kaikkein kiinnostavimpia. Tässä näkyy vastaajajakauma. Tästä ei oikeastaan kannata eikä tarvitse muistaa muuta kuin se, että suurin osa vastaajista oli opettajia. Ja koska opetushenkilöstön opettajien näkemykset monilta kohdin niin kuin poikkesi muista henkilöstöryhmistä, niin nämä vastaukset on sitten tietenkin niin kuin painottunut ja nämä näkemykset näillä opettajien näkemyksillä. Ja sitten toinen, mikä tästä kannattaa muistaa, on se, että isoista oppilaitoksista, joissa on yli 3000 opiskelijaa, niin niistä vastaajia oli eniten. Täällä oppilaitoksen koolla ei ole näiden tulosten suhteen juurikaan merkitystä, eli noi erot oli hyvin pieniä kaikilta osin, jos katsottiin oppilaitoksen kokoa. No, jos katsotaan sitä, että miten hyvin niin kuin ammatillisen koulutuksen uudistuksen sisältö tunnetaan ja tiedetään, niin kuin, mikä muuttuu ja mitkä on tavoitteet ja mitä pitäisi tehdä, niin tämä reformin sisältö on ne ydinsisällöt ja ydinviestit niin tosi hyvin tiedossa. Parhaiten on tiedossa opinto-ohjaajilla ja johdolla ja kaikkein vähiten tiedossa opettajilla. Eli missä näkyy eniten punaista tai oranssia, niin ne on niitä, että ei tiedä lainkaan tai tietää vaan hyvin vähän. Ja tämä on yksi sellainen asia sitten, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, että kaikki opettajat eivät silloin toukokuun lopussa ole niin kuin riittävästi tienneet reformin sisällöstä. Ja kuitenkin niiden olisi pitänyt niin kuin panna sitä jo toimeen vuoden alusta asti. Se on hyvä, että johto tietää ja johto vie niin kuin oikeaan ja tavoiteltuun suuntaan, mutta kuitenkin se työ tehdään siellä opetuksen ja ohjauksen arjessa, ja sen takia tietysti kannattaa vieläkin kiinnittää huomiota sit siihen, että henkilöstö myös tietää, mihin suuntaan mennään ja miten pitäisi toimia. Sitten jos katsotaan, miten tarpeelliseksi reformi on koettu eri henkilöstöryhmissä, niin tässä näkyy myös se, että erityisesti opettajat ja jossain määrin opinto-ohjaajat on sitä mieltä, että ei se nyt niin kauhean tarpeellinen ole. Mutta johto ja sitten viestintäihmiset, kehittämisihmiset on sitä mieltä, että kyllä se tarvitaan, jotta voidaan sit vastata niihin työelämän muutokseen ja myös sen opiskelijakunnan heterogeenisuuteen. Mutta että tässä näkyy ehkä se, että kun ne opettajat eivät tiedä tarpeeksi siitä, mitä reformi on, niin ne myös sitten kyseenalaistaa sitten sitä reformin tarpeellisuutta. Ja tässä näkyy parhaat viestintäkanavat. Otan tämän sen takia esille, että on erittäin poikkeuksellista missä tahansa viestinnässä, että nettisivut on paras viestintäkanava. Yleensä nämä henkilöstöinfot, työkaverit, esimiehet, eli tämmöiset henkilökohtaiset kontaktit on se paras tapa saada se tieto. Ja nyt kuitenkin niin kuin erittäin poikkeuksellisesti yhtäkkiä niin kuin paras kanava on ollut opetus- ja kulttuuriministeriö ja opetushallituksen nettisivut. Se on tietysti meille imartelevaa, mutta se toisaalta kertoo sitten jotakin siitä niin kuin viestinnästä siellä koulutuksen järjestäjien arjessa, että sitä ei ehkä sitten ole riittävästi osattu kohdentaa sitä viestintää sinne henkilöstölle, niin henkilöstö on hakenut sen tiedon netistä. Tosin sitten jos katsoo tätä isointa vastaajaryhmää eli opetushenkilöstöä, niin heille kuitenkin niin kuin henkilöstöinfot on ollut se niin kuin ensisijainen tiedon lähde ja nämä nettisivut vasta toinen.
toinen ja sitten esimiehet on ollut kolmas ja työkaverit sitten neljäs. Mutta sitten viidentenä on media. Eli jos niinku siitä isosta uudistuksesta pitää noinkin mittavasti niinku lukea median kautta ja katsoa, että parhaan tiedon on saanut sitä kautta, niin silloinkin niinku joku viestinnässä ontuu. Mutta se tarkoittaa, että yhä edelleen niinku kannattaa oppilaitoksissa kiinnittää huomiota tähän viestintää henkilöstölle ja sen henkilöstön niin kuin tietämyksen lisäämiseen. Tässä näkyy sitten, että miten eri nämä ryhmät on ajatellut siitä oppilaitoksen viestinnästä, että miten hyvin oppilaitos on reformista viestinnyt. Ja tässä näkyy se, että erityisesti opettajat kokee, että se viestintä ei ole onnistunut. Ja sitten kun katsotaan noita OSKUn tuloksia, jossa vastaajaryhmänä on ollut opiskelijat, niin sielläkin on hieman samantyyppinen sitten se tulos. Eli johto ja viestintä katsoo, että hyvin on onnistuttu, mutta kuitenkin sitten ne kohderyhmät, joille olisi pitänyt viestiä, kokee, että he ei ole saanut riittävästi tietoa. Ja sitten kun kysyttiin tästä, että miten hyvin koulutuksen järjestäjä on onnistunut siinä reformin toteuttamisessa, niin edelleen johto ja viestintä henkilöstö kokee, että hyvin on onnistunut, homma on lähtenyt hyvin liikkeelle. Mutta sitten kuitenkin opettajat ja opinto-ohjaajat, jotka niinku tekevät sen työn siellä arjessa, niin kokee, että se toteutus ei ole mennyt ihan niinku putkeen. Että tässäkin niinku kannattaa kiinnittää huomiota just tähän eri näiden ryhmien väliseen eroon ja siihen, että mitä voidaan vielä tehdä, jotta erityisesti se opetushenkilöstö kokee saaneensa tarpeeksi tukea sitten siihen reformin käytännön toteutukseen. No sitten tämä on myös semmoinen tärkeä asia sen viestinnän näkökulmasta, että mistä sitä tietoa sitten kaivataan kaikkein eniten. Ja henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma, henkilökohtaistaminen on se, mistä kaivataan eniten tietoa. Ja sitten nämä kaikki digitaaliset palvelut, jotka voisivat sitä omaa työtä tukea. Ja myös sitten tämä, miten reformi vaikuttaa sinne etenkin opettajien ja opinto-ohjaajien työhön, niin se on kolmantena. Ja ehkä niin kuin osin siitä, että ei ole ymmärretty sitä, miten mun oma työni muuttuu, niin johtuu sitten myös ne kielteiset asenteet. Mutta tätä kannattaa siellä oppilaitoksessakin pitää esillä tätä listaa, kun miettii, että mistä asioista sitten voisi omalle henkilöstölleen semmoista sisäistäkin koulutusta tai perehdytystä järjestää, mistä kaivataan tietoa. Ja tämä, että tuosta henkilökohtaistamisesta ei ole ehkä ollut riittävästi tietoa niillä, jotka sitä käytännössä tekevät, niin näkyy taas sitten siinä opiskelijakyselyn vastauksissa, johon kohta päästään. Eli opiskelijat sitten taas kokee, että se henkilökohtaistaminen ei ole kaikilta osin mennyt putkeen. Mutta miten se olisi voinut mennä putkeen, jos ne, joiden sitä pitää tehdä, kokevat, että he ei tiedä riittävästi siitä, miten tulisi toimia. Ja jos katsoo kokonaisuudessaan noita vastauksia, niin siellä punaisena lankana näkyy kyllä semmoinen vähän niin kuin hierarkkinen ajattelutapa, että kertokaa nyt sieltä ylhäältä, miten pitäisi tehdä, niin kyllä me sitten toimitaan. Eli niin kuin hyvin paljon odotetaan valmiita vastauksia. Vaikka toisaalta niin kuin reformilainsäädännössä on hyvin paljon sitä valtaa ja vastuuta siirretty myös koulutuksen järjestäjän tasolle, jotta voitaisiin sit joustavammin reagoida niihin työelämän ja yksilön muuttuviin tarpeisiin. Ja hyvin selvästi kyllä tuo tutkimus osoitti, että sellaisissa oppilaitoksissa, joissa on niin kuin rohkeasti lähdetty tekemään, jo ennakoivasti menty sen reformin suuntaan ja tavallaan otettu sen muutoksen tekeminen omiin käsiin, niin sekä suhtautuminen reformiin, että se tieto reformista, että myös ne tulokset on positiivisemmat.
Ja jos vielä kolme semmoista kärkeä nostaisi näiden tulosten perusteella, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin yksi asia on just tämä opettajien negatiivinen suhtautuminen. Ja siinä niin kuin selvästi niissä etenkin avovastauksissa näkyy tämmöinen, että koetaan, että minua ei enää arvosteta ja minun työtäni ei enää arvosteta. Niin siihen kannattaisi kyllä sitten panostaa siihen opettajan rooliin ja muuttuvaan rooliin ja sen opettajan työn merkitykseen ja siihen, että opettajat tietäisivät paremmin, mitä niin kuin heiltä odotetaan ja miten tulisi toimia. Sitten toinen asia on tämä työelämäyhteistyö ja kumppanuudet, joihin sitten niin kuin myös ne yksittäiset opettajat ja opinto-ohjaajat kaipaavat tukea. Eli niin kuin tämmöistä systemaattisempaa toimintamallia ja semmoista tapaa, millä löytyisi ne kumppanit niin, että ei jokaisen tarvitsisi yksin sitä työtä tehdä. Ja täällä olikin tänään ihan hyviä malleja, kun tuolla kiertelin, niin näistä yrityskumppanuuksista ja yrityspoluista, joissa ihan oikeasti on sitten yritysten kanssa yhdessä lähdetty rakentamaan niitä polkuja tulevaisuuden osaajille. Ja sitten kolmas asia, mikä täältä nousi esiin ja kannattaa muistaa, on tämä, että yhdensuuntaisen viestinnän rinnalle selvästi kaivataan kaikilla tasoilla tämmöistä vuorovaikutteista viestintää ja tämmöistä vertaistukea ja käytännön esimerkkejä. Eli ei vaan niin, että ylhäältä kerrotaan asioita, mutta ei anneta mahdollisuutta reagoida tai esittää kysymyksiä. No sitten mennään tähän toiseen puoleen, eli tähän opiskelijoiden näkökulmaan. OSKU teki tämän tutkimuksensa osittain samaan aikaan, kun tuo ministeriön kysely oli. Ja se toteutettiin tuo tutkimus siis huhtikuun lopusta ihan kesäkuun alkuun. Ja siellä oli avoin tutkimuslinkki, johon vähän yli 4600 ammatillisessa koulutuksessa opiskelevaa vastasi. Ja sitten kun se data käytiin läpi ja katsottiin, että onko niinku kattavasti vastattu, niin ihan vähän vajaa 4600 seuloutui sitten tähän lopulliseen otokseen. Ja nämä oli pitkälti tämmöisiä väittämiä, johon vastattiin sitten täysin eri mieltä, täysin samaa mieltä asteikolla. Ja tässä on 10 vuoden seurantatieto käytännössä takana, koska vastaava kysely on toteutettu sitten aikaisemmin noin pari vuoden välein 2009 vuodesta lähtien. Ja lisää pystyy lukemaan ton linkin kautta. Mä nostan sieltä vaan ihan muutaman. Perustietona vastaajista ensinnäkin se, että tässä on pikkasen niin kuin vääristynyt sukupuolijakauma, eli naisia on enemmän kuin mitä ammatillisessa koulutuksessa on ja enemmän kuin aiempina vuosina on ollut noissa vastaajissa. Ja vaikka tämä suunnattiin tämä kysely kaikille ammatillisessa koulutuksessa opiskeleville, niin täällä painottuu kyllä nämä nuoret, eli vastaajista 75% oli alle 21-vuotiaita. Ja 82% vastaajista opiskeli ammatillista perustutkintoa, ja tämä kannattaa nyt muistaa myös, että iso osa näistä vastaajista oli toisen tai kolmannen vuoden opiskelijoita, eli esimerkiksi ne, joita sitten alusta asti koski se HOKSin tekeminen, eli 18 vuonna aloittaneet, niin niitä oli tosi vähän. Tämä on ehkä semmoinen ihana ja mukava kuva, joka on säilynyt samana kaikkien näiden 10 vuoden aikana, kun tätä AMIS-tutkimusta on tehty. Siis se, että AMIKSessa opiskelevat, olipa ne nuoria tai aikuisia, niin ne on ylpeitä siitä, että ne opiskelee ammatillisessa koulutuksessa ja ne on tosi ylpeitä siitä opiskelemastaan alasta. Ja tosiaan tämä on pysynyt lähes samana. Tässä on ollut niin pieniä muutoksia, että ne ei ole tilastollisesti merkittäviä. Ja tästä yhden luvun, jonka vielä haluan nostaa, joka ei ole nyt tähän dialle nostettu, mutta 84%
Amiksessa opiskelevista nuorista ja aikuisista on tosi motivoituneita opinnoistaan. Et paitsi että ne on ylpeitä siellä siitä, missä he opiskelevat, niin he on myös hyvin motivoituneita opiskelemaan. No, tämä on sitten vähän huolestuttavampi dia. Eli tässä on nyt 2009 vuodesta asti tänne 18 vuoteen asti katsottu sitä, että miten tyytyväisiä amislaiset on opetukseen. Ja toi tyytyväisyys on kahden viimeisen vuoden aikana laskenut yli 10%. Mutta tässä ei voi siis sanoa, että se on niinku reformin vuoksi laskenut, vaan se on niinku ylipäätänsä ollut laskeva suunta. Mutta siltikin, jos lähes 80% on tyytyväinen siihen saamansa opetukseen, niin on se aika hyvin. Et kun tästä on kyselty kouluterveyskyselyjen yhteydestä samasta asiasta, niin ammatillisessa koulutuksessa opiskelevathan on ollut kaikista opiskelijoista tyytyväisimpiä saamansa opetukseen. 4/5 vastaajasta kokee, että opettajat kannustaa heitä opinnoissa. Ja ehkä juuri siksi, kun te opettajat olette niin hyviä ja upeita kannustamaan, niin sitä opettajan tai opinto-ohjaajan aikaa kaivattaisiin enemmän. Eli sitä, että heillä olisi aikaa keskustella opiskelijan kanssa ja niin kuin opettaa. Eli lähes joka toinen opiskelija toivoo tätä lisää aikaa opettajan opinto-ohjaajan kanssa. Ja 22%, eli noin 1/5 kokee, että sitä opettajan antamaa opetusta on liian vähän. Työpaikalla järjestettävässä koulutuksessa 87% kertoo, että se, että he on ollut työpaikalla oppimassa, on ihan selvästi lisännyt heidän osaamistaan. Ja itse asiassa avovastauksista näkyy se, että useat opiskelijat sanoo, että niiden parhaat kokemukset opintoajalta liittyy juuri siellä työpaikalla opiskeluun, siihen, että on saanut olla osa sitä työyhteisöä ja päässyt tekemään niitä käytännön töitä. Kaikki ei ole saanut vaikuttaa koulutustyöpaikan valintaan, mikä tietysti sitten sitä motivaatiota on saattanut hieman syödä. Osa kokee, että ei ole riittävästi ohjausta tullut työpaikkaohjaajalta, eikä sitten oppilaitoksen puoleltakaan ole saatu sen työpaikalla opiskeluaikana riittävästi ohjausta. Ja 1/10 on puuttunut työpaikkaohjaaja kokonaan, tai ainakin opiskelija ei ole tiennyt, kuka se on. Et näihin kannattaa kyllä ehdottomasti sitten jatkossa kiinnittää huomiota. Täällä näkyy nimittäin sellainen yhteys, että jos opiskelija tietää, mitä hän on työpaikalla oppimassa ja kuka häntä ohjaa, niin ne tulokset siitä työpaikalla oppimisesta on selvästi paremmat. Ja se on ihan niin kuin super ymmärrettävä yhtälö, jos sä et tiedä, miksi sä oot siellä, etkä tiedä, keneltä saat apua, niin ei siinä voi kauhean hyviä tuloksia odottaa. Ja työpaikoilta tullut viesti on se, että toivottaisiin, että oppilaitoksen henkilöstö voisi olla siellä tukena työpaikalla enemmän. Tässä näkyy tämä tiedottaminen, mutta loppu toi aika, niin en hyvin syvällisesti tähän mene, mutta tässä jos katsotaan, miten opiskelijat ajattelee tästä tiedottamisesta, niin vaan 43% kokee, että on saanut riittävästi tietoa siitä, mitä reformi tarkoittaa ja miten se vaikuttaa heidän opintoihinsa. Ja niin kuin 44% kokee, että he on saanut riittävästi tietoa, miten tämä työpaikalla järjestettävä koulutus nyt sitten muuttuu ja mitä mahdollisuuksia heillä on siinä. HOKSista sitten vielä muutama sana, eli tässä nyt vastaajina on vain ne, jotka on aloittanut 18 vuonna, eli tämän vuoden puolella. Ja tosiaan aikaa on kulunut ehkä 4–5 kuukautta, jos on heti vuoden alusta aloitettu. Kaikille ei ole henkilökohtaista osaamisen kehittämissuunnitelmaa tehty ollenkaan.
vielä. Mehän ei tosin tiedetä, että mihin aikaan se opiskelija on aloittanut opintonsa, että kun säädökset sanoo, että se tehdään opintojen alkuvaiheessa, niin jos he on aloittanut vaikka huhtikuun alussa ja kysely on ollut huhtikuun puolivälissä, niin ei ole välttämättä vielä tarvinnut tehdäkään. Mutta joka tapauksessa kaikilla ei sitä vielä kyselyaikana ollut. Ja sitten tämä seuraava kohta on sellainen, mikä näkyy selvästi tuolla vastauksissa, että opiskelijat niin kuin kokee, että he ei saa riittävästi ohjausta siinä ja tukea siinä HOKSin laadinnassa, että heidät on osittain jätetty sen HOKSinsa kanssa yksin. Ja täällä on aika iso prosenttimäärä, 68, jotka kokee, että heidän aikaisempaa osaamista ei ole huomioitu, vaan on ikään kuin lähdetty nollasta liikkeelle, vaikka idea siinä hoksaamisessa ja reformissa on, että hankitaan vain puuttuvaa osaamista. No, täällä on myös kamalan iso määrä, joka kokee, että HOKSi on tehty niin, että ei ollenkaan ole ajateltu, mitä se opiskelija tavoittelee, mihin se tähtää, koska sehän vaikuttaa esimerkiksi sinne valinnaisten valintaan. Ja myös sitten tämä tuki ja ohjaus on niin kuin jäänyt puutteelliseksi, tai näin opiskelijat on se kokenut. Ja vaan 48% opiskelijoista tiesi, että miten ja milloin sitä HOKSia oikein päivitetään, kun se HOKShan on prosessi, se ei ole mikään asiakirja, joka täytetään opintojen alussa ja haudataan sitten jonnekin alimpaan laatikkoon, vaan se on niin kuin elävä prosessi, joka elää sen opiskelijan mukana. Että tästä niin kuin näkyy se, että se HOKSi ei vielä ole toimiva työkalu, ja tästä näkyy se, että se opetushenkilöstö, ohjaushenkilöstö kaipasi just siitä HOKSista ja sen tekemisestä ja niistä laadintaperiaatteista enemmän tietoa. Eli jos ei ole tietoa, ei välttämättä sitten osatakaan toimia oikein. Ja tässä ei varmaan ne käytännöt ole vielä kerennyt rakentua. Mutta täällä jututin muutamia opiskelijoita tuossa aamulla, niin heillä näytti olevan kyllä henkilökohtainen polku ja he näyttivät tietävän, mihin he tähtää, ja heillä oli sitä aikaisempaa osaamista tunnistettu ja tunnustettu, että voitte olla sitten ylpeitä täällä siitä, että ainakin teidän opiskelijoiden viesti on sitten osin toisenlainen kuin tämä yleinen viesti. Tässä vielä lopuksi tämmöinen kuva, joka kertoo sitten siitä, että miksi se ison muutoksen tekeminen on vaikeaa. Jos ihmiseltä kysytään, että tarvitaanko muutosta, niin kaikki on sitä mieltä, että joo, ehdottomasti muutos tarvitaan. Mutta sitten kun kysytään, että kukas haluaisi muuttua, niin on huomattavasti hiljaisempaa. Eli muutos vaatii aina työtä, ja ihminenhän on peruslaiska, se ei kauheasti viittisi tehdä työtä. Niin siksi näitä, jotka innoissaan ilmoittautuvat, että minä olen se, joka haluaa muuttua, on aika vähän. Eli niin kuin tavallaan se vie aikaa se muutos, jotta tämän niin kuin ihmiselle luontaisen muutosvastarinnan saa mentyä yli. Ja sitten tuo viimeinen, kuka haluaa johtaa muutosta, niin siinä on sitten jo porukka hävinnyt paikalta kokonaan. Elikkä muutoksen johtaminenhan on liikkeen johtamista, eli pitäisi saada liikettä aikaiseksi. Ja se on todella niin kuin vaativaa työtä. Ja kyllä nämä molemmat tutkimustulokset ja vähän kentältä tulleet viestit niin kuin viittaa siihen, että etenkin niin kuin keskijohto, joka sitten on niitä lähiesimiehiä niille opettajille ja opinto-ohjaajille, niin tarvitsisi tukea siihen johtamiseen ja sen liikkeen eteenpäin viemiseen. Mutta tässä tärkeimmät kiitokset teille ja antoisaa syksyä.